alkuperäiseltä peruskoulutukselta, niin mä oon perushoitaja. 90-luvulla jo valmistunut ja sitten valmistuin myöhemmin sairaanhoitajaksi ja sen jälkeen vielä kerran sairaanhoitajaksi, eli päivitin AMK-koulutukseksi. Ja sitten jossain vaiheessa kävin muutamia muita koulutuksia, muun muassa opettajakoulutukseen ja johtamista ja esimiestyötä. Ja sitten kiinnostuin hyvinvointiteknologiasta ja data-analytiikasta ja niihin liittyviä koulutuksia. Sitten kävin täällä SAMKissa. Ja Satasairaalassa olen työskennellyt sairaanhoitajana 25 vuotta tulee tänä vuonna. Tosin niistä sitten 4 viimeistä vuotta lähinnä tämän data-analytiikan ja hyvinvointiteknologian parissa. Ja oikeastaan mun koko ura on ollut sairaaloissa, että ihan ensimmäiseksi on ollut tuolla perusterveydenhuollon muun muassa päivystyksessä töissä. Täällä oli tosi innostava opiskella. Opettajat oli oikein inspiroivia ja täällä oli se opiskelu sellaista, että ymmärrettiin, että opiskelijoilla on sitä muutakin elämää, että ei ole pelkästään opiskelu, vaan käydään töissä ja on perhettä ja kaikkea muuta. No, aineet oli hyvin monenlaisia, että oli 3D-piirtämisestä aina ihan yritysesittelyihin ja laiteesittelyihin ja kaikkea siltä väliltä palvelumuotoilua ja sellaista. Sanotaan, että se pihvi, mikä varmaan sieltä koulutuksesta on jäänyt, niin on se, että on oppinut ajattelemaan asioita eri tavalla, tavallaan sieltä laatikon ulkopuolelta. Että ei mennä niillä vanhoilla hyvillä tavoilla, mitä on opittu, vaan mietitään, että mikä vaikka jollekin tietylle ihmiselle, mikä se ratkaisu voisi olla, että hän pärjäisi paremmin tai miten hoitajat jaksaisi paremmin siellä perustyössä tai lääkärit tai kuka tahansa. Että tavallaan just se, että on opittu ajattelemaan eri tavalla. No, sairaanhoitajatyön lisäksi on aina ollut kiinnostunut ihan tekniikasta ja näin siellä perustyössä sen ongelman, että meillä ei sairaanhoitajilla ole sellaista osaamista, että me osattaisiin vaatia tiettyjä asioita. Ja sitten taas, kun puolisoni on enemmän tuolla tekniikan puolelta, niin heillä tavallaan olisi niitä ratkaisuja, mutta he ei taas tiedä niitä tarpeita, mitä voisi sitten olla vaikka sairaalamaailmassa tai terveydenhuollossa. Ja mua kiinnosti se, että miten me yhdistettäisiin nämä. Ja tämä hyvinvointiteknologia kuulosti nimenomaan siltä, että siinä halutaan törmäyttää nämä kaksi erilaista alaa toisiinsa ja auttaa ihmisiä selviytymään sen jokapäiväisessä elämässä. Valmistumisen jälkeen mun oma organisaatio eli Satasairaala päätti, että he haluaisi kokeilla, että pystyykö niin kuin hyvinvointiteknologian ja data-analytiikan osaaja niin kuin jotenkin hyödyttämään sitä organisaatioa. Ja silloin me tehtiin tämmöinen hanke. Ja hankesuunnitelma ja hankkeena tavallaan ensimmäisen vuosi toteutettiin tätä työtä ja se todettiin hyväksi ja hedelmälliseksi ja sitä jatkettiin sitä hanketta vielä toinen vuosi. Ja sen jälkeen sitten se vakinaistettiin Satasairaalankin omaksi toiminnaksi, jota se nytkin on ja sitten ensi vuodesta alkaen se on hyvinvointialueen laajuista toimintaa. No, meillähän on tavoitteena tällä analytiikkaosaamisella parantaa sitä, miten tavallaan voisimme myös ennustaa tulevaa, eli miten voimme jo alkaa miettimään sellaisia palveluita, mistä potilaat hyötyy sitten tulevaisuudessa. Aika usein terveydenhuollossa käytetään hyväksi sellaista mennyttä aikaa. Viime vuonna meillä kävi näin ja näin paljon potilaita tai hoidettiin niin ja niin monta potilasta. Meidän täytyisi oppia katsomaan sinne eteenpäin ja tavallaan jo niin kuin vähän ennustaa sitä, että mikä se tarve tulee olemaan.